Mistä harniska? Ratsuni on rakennettu musiikista. Et voi pysäyttää enää kun on saanut vauhdista kiinni. Mun tiimi koostuu mikrofonista ja tietysti musta rimiritarettaresta. Mä puolustan pientä ja kulman takaa. Voin keskari näyttää mielipiteitäni jakaa isoille koville vihollisille ja juosta karkuun kotioville. Mut jos kiinni jään, mulla on hihassa ässä kun itku silmässä ja räkänenässä on selittämässä, että erehdys tässä on ehdottomasti nyt päässyt käymässä. Pakko mun täytyy olla rooli vetämässä, että selviäisin hengissä elämässä. Mun nimi on Mariska, tarkasta tämä. As bad as it could be. Seems